meni taaksepäin 2 metriä. Mä huomasin. Pitää irrottaa oikea jarru ja laukasta näin. Älä kuvaile siitä. Mut se on ujo vai? Mä tein hieno... Minä teen videon, kun sä pidät sitä paikalla. Liinat vetää niistä, tai C-liinat vetää niistä, tai jopa B-liinat niistä vetää. Pistää enemmän puolelta tuon A-liinat, niistä vetää. Ai, kuka se oli hän? Hyvä, asetta vähän jo. Vasemmalle ohjaat, seuraa mönkkiä. Vasemmalle vähän ohjaat siinä. Ja nyt jarru. Hyvä. Jarru pohjaa. Hyvä. Taitava! Työnnä päälle asti, ohjaa vasemmalle. Hyvä, se on hyvä. Seuraa mönkkiä sinne. Nyt vähän vasenta ylöspäin, joo, että... Siihen jarruttelet, joo, ja pidät. No, vähän, mitäs tolle? Menikö se ojaa? Hyvin tähdetty. Valmis aja. Hyvä, A-liinat irti. Hienosti menee. Pitää heittää ne huonot vaihto. Me kävin tänne siellä RXTX tuotteessa siellä arvelit. Työnnä hyvä, A-liinat irti, hienoa. Vasemmalle vähän ohjaat, vasemmalle. Vähän jarru, joo. Pidä päällä, pidä puolijarrus. Jarru pohjaa. Työnnä päälle asti, työnnä hyvä, A-liinat irti, joo hyvä. Sitten vaan seuraavat mönkkiä siinä. Valmisaja. Toinen korkea valmisaja. Toinen valmisaja. Puska, hyvä, A-liinat irti. Ai se juoksua vähän. Ohjaa. Juoksua vähän huonoa nyt. Työnnä päälle asti, työnnä. Hyvä, A-liinat irti. Ai se menit vähän. Ei se mitään, jatketaan vaan. Ohjaa oikealle. Työnnä. Oikein on ylhäällä, jarruta vähän oikein, työnnä vielä vasenta. Oikealla jarru, ihan pikkasen. Joo, juokse ja sit, joo hyvä.
Hienosti menee, vähän jarruun pidät ehkä päällä. Ja nyt rupeat ohjaan oikealle. Ja siitä käännät vastatuuliosalle joo. Joo, jarrut, päästä jarruja ylös ja valmiina ottaa juoksuaskeleet ja lopussa sitten jarrutellaan. Joo, hyvä, pidä, hyvä. Palo herreitä vähän. Jarru pohjaa. Oikealla vähän. Joo, ja. Jännittääkö? Jännittää aivan suunnattomasti. Ensimmäinen lento 10 vuoteen. Hei hyvä, oppi juoksee. Vähän liukkaasti uromi. Okei. Ohjaa jo. Joo, hyvä. Vittu niin on. Joo, mutta sit toi oli hyvä. Se oli erittäin hyvä. Tuntuuko hyvältä? Joo. Ei vitsi, meni poikki. No. Vetää. Ja sit vaan mennä. Oikealla ohjaat jo. Hyvä, sit vaan juoksu. Kimmo vetoja. Jarru vähän ylemmä. Pilotti 100 kiloa. Valmis ajaa. Paino 100, valmis ajaa. Vähän missä sä voit sit juosta siipi ylhäällä tänne. No, tulee pitkä juoksu. Sama teille, jos se jää vajaaksi, niin juoskaa siipi ylhäällä tänne. Se on hyvä maata. Jarruja pois. Se on helpompi juosta kuin kantaa. Vittu, mie juoksen.